Nyt kun sait töitä. Jotain pientä hommaa se Tatu luppaili. Hei, me ei nyt osteta mitään. En oo miti täällä myymäs. Ja jokaiselle jotakin, vaikkei kuka pyytäs. Vaan riimin syydän. Aja pelle kolari, mä oon kaikkeen muka syypää. Se on meiniäkki hullu. Palaa takas äkkis, sinne mistä on tullut. Siit ne vieläkin meren ytkee, kun mä sanon mitä mietin ja ajattelepas siitä. Paukin aamusta partsi ja lastaa bongin, nautin laadusta hatsiva parhaan sortin. Rasisti, natsi, sun varmat kortit. Itse oot Vatikaani pappi jossain tarhaa portilla. Ja varmaa onkin jo arkas tondis. Yhtä varpin kuin Mondilla karva kondis. Joo mä tiputan maikkiin. Miks? Kun mua vituttaa kaikki. Ootko sä nyt valmis tähän? Joo. Sitten ei muuta kuin Mitä jos äiti saa tietää tästä? Sipe hei. Sun äiti ei saa tietää mitään tästä reissusta. Se raivostuu mulle ja heittää mut pihalle. En minä osaa pestä pyykkiä tai laittaa ruokaa. Mä pärjää yksin, mä kuolen. Lopeta nyt toi sössötys, saatana. Otahan tuosta, niin sinäkin rauhoitut. Jos äitille menee tieto, niin sehän kertoo mummolle ja naapureille ja kaikille siitä. Kuuntele mua. Kato tänne. Näin me tehdään. Ekaksi hypätään autoon. Haetaan ase. Mennään sen jätkän luo ja pöllitään sen rahat. Hommataan lentoliput. Ja nautitaan elämästä. Ei mulla ole passi mukaan. Okei. Ekaksi hypätään autoon. Haetaan sun passi. Haetaan ase. Pöllitään rahat. Hommataan lentoliput. Ja nautitaan elämästä. Ai mennäänkö me Hesaan? Stop tykkänä! Ykki tyhjä pää. Kun et väistänyt tieltä, niin nyt sä näet. Kuinka riimit tyylillä tippuu. Isänän nimi. Hyppikää vittu, on jo aikani katellut tot pintaliittoa. Ja nyt en voi kun todeta on aika siivoo. Mun pihamaani perseilystä heitä räppilätsät mereen ja sit perässä Saatana! Äiti! Mikä helvetti tuo? Mitä? Otatteko te sen vai ette? Jos ei kelpaa, niin painukaa helvettiin täältä.
Ei oo saatana totta. Mitä varaa? Mitä vittu tapahtuu? Kuka siellä puhuu? En tarvi kelloa näyttääkseni sulle luku. Ei tuottanut tulos kun lekkurinkki jono kesti ovestasti ulos. Mulla on varma tunne siitä tänään pääsee Veno, kevättä palkkaa tiellä kontaava Deno. Olin kyllä tulos mut mun kyytini ei. Oli kyllä tulossa mut lyylini ei. Tää on mun tyylini day after day. Ei hommatuna vaan joku lyyninkin. Saatana. Ala tulla! Katu, sulla on haava, ota se. Turpa kiinni! Hyi, täällä on lällyä. Hei, nyt keskity. Äitin kanssa ostettiin nämä viime viikolla nämä kengät. Kato, mitä jätkät? Turpaki! Me ollaan kuseessa, Tatu! Painaa rakkolta mä asun. Tatu, tuu kahtoo! No joo, perkele. RD-podju mikrofoni testaa. Valmiin ottamaan erää uudestaan ja uudestaan. Trendit tuodaan perään kaiken aikaa puhelimessa. Vaan silloin kun mä räbän on varattuna kun vessa. RD-podju elää ysäri. Jumala kämmenelvä säännön tarvi kyhäri. Kylhäsi selvi vanha koulukunnan kelmi. Vaikkei netsi ongelmia ongelmat löytää meitsi.